Herve. Tänään tehdään pelkkää jälkiruokaa, eli ihan selkeä paskanmarjakakku. Kerro sitten vähän, mitä raaka-aineita tarvitaan. Hakkupohja. Joo, eli tommonen 86 vuoden mallin kakkupohja. Miten nää on? Hakelbergin marja. Eli Kaakelbergin marja. Entäs nää? Hubertin marja. Eli Rupertin marja. Mistä sä nää oot löytänyt? Siitä ei oikein haipua. Kyllä sä voit. Ei voi. No joo, nämä marjamaat löytyy sitten yten takaa. Eli nää lyödään, älä sinne tumppaa. Nää lyödään kiisseliksi tonne keskelle ja se on sillä hyvä ja kakko ei tiedä. Kiitoksia, tempoa lisää, mennään asiaan. No niin, ja täällä Mitä sä nyt taas juot oikein? Hirkasta. Pistä nyt se lasi pois. Hei, pistä nyt pois. Eli täällä rupee paskanmarja kiisseli olemaan valmis ja Ytte rupee levittelemään sitä tohon kakun päälle. Pistä siihen vaan. No justi. Ja mitäs tähän tulee koristeeksi? Hekkamiehen pastille. Elikkä siis Sano rekkamiehen pastille. Hekkamiehen pastille. Rekkamiehen pastille. Rekkamiehen pastille. Hekkamiehen pastille. No niin, sieltähän se tulee kun vähän potki. Ja mitäs sitten? Hetri pyöri. Niin just.